vallattu, on maata vallattu, on täällä koukittu, on täitä noukittu, on sota tuimaa, ei Juno päätä huimaa. Pum pum pum, patterit paukkuu ja korhorot haukkuu. Täällä se isäukkokin oli silloin tappelemassa aikoina. Mun nimi on Haapojan Reima ja ollaan Euroopan suurimmassa talvisotamuseossa Raatteen portissa Suomussalmella. Olen Minna Torkkola. Mä oon sen Haapojan Reiman, tämän paikan yrittäjän vaimo. Ja me tehdään täällä yhdessä töitä joka päivä. Oikeastaan jos rehellisiä ollaan todellakin, niin Reima on yrittäjä. Hän kantaa vastuun ja mä olen Reimalla sitten töissä. Sainpas vejettyä takaisin. Mä oon päätynyt Raatteen porttiin yrittäjäksi 2019 vuonna. Aloitin tässä ja mä en tiedä oikein minkä takia mä oon tänne yleensä tullut, mutta monien vaiheiden kautta ja tuttujen kautta ja vähän onnenkin kautta. Ja tietysti yksi syy on se, että kun isä oli täällä taistelemassa silloin talvisodan alussa 39-40 jonkun aikaa, jopa tässä Raatteen tielläkin, niin kai se johtuu sitten siitä. Meillä on täällä Raatteen portissa on tietysti talvisodan aiheisia juttuja, esineitä, aseita. Ja kun tämä ympäristö on kerta se legendaarinen Raatteen tie, niin siihen liittyvää materiaalia. Mutta meillä on myös paljon muutakin, kun tämä Suomussalmen sotahistoria on niin kuin tosi väkevä. On vapaussota, heimosoturit, talvisota, jatkosota, Suomussalmen miehitys, partisaani-iskut, kenttärata, on monenmoista asiaa, niin me on aina pikkuhiljaa joka vuosi tuotu vähän uusia juttuja tänne esille, ja tänä vuonna on otettu niin sanottu partisaaninurkkaus, koska kyllä niistäkin asioista pitää jo pikkuhiljaa alkaa puhua. Esineet, mitä meillä täällä on museossa ja museon ulkopuolella, niin on tietysti Suomussalmen kunta on niitä aikoinaan hommannut esimerkiksi sotamuseosta, yksityisiltä ihmisiltä, yhdistyksiltä. Sitten tänne on tullut lahjoituksia ja itse on kyllä ostanut aika paljon tavaraa, varsinkin kenttäradan osalta ja samaten jatkosotanäyttelyn osalta ja partisaaninäyttelyn osalta. Että kyllä rahaa on palannut, mutta se on niin kuin alkuperäinen tarkoitus silloin 2019 ollutkin, että tästä tehdään niin kuin uudemman näköinen ja mielenkiintoinen, että joka vuosi olisi aina jotakin uutta esittää. Marjossa honkien on Lotta kanttini, sumpia. Joskus aina me saadaan tänne lahjoituksia ja tää on ronski viikko sitten. Mä sain, ystävät toi mulle tämmöisen Pikkulottien laulukirjan. En mä tiedä, en mä kyllä mikään Pikkulotta ole, mutta kuitenkin oikein emäntä. Niin mä laitan sen tänne vitriiniin. Oho, aukesi justiinsa Lakeuden lapset, oikein hyvästä kohti. Lotat on mulle hirveän tärkeitä. Lottien toiminta sodan aikana, nehän oli aivan armottomissa paikoissa. Lotat jakso pestä ruumiit ja arkuttaa ja lähettää ne kotiin ja välillä siellä sattui joku tuttukin tulemaan. Meillä on kesäaikana tämä museo auki, eli ollaan niin kuin toukokuun puolivälistä lokakuun loppuun asti avoinna ja joka päivä.
Ja meillä kävi viime vuonna esimerkiksi 2022 kävi 30 eri kansallisuutta. Ja vierailijoita käy alueella noin 25-30 000. Koronavuodet oli semmoisia tosi vilkkaita vuosia meille, että viime kesä 2022 oli heinäkuun osalta pikkasen hiljaisempi, kun pääsi ulkomaille sitten, Ibizalle pääsi satasella, niin ihmiset vähän liikkui sitten sinne etelän suuntaan. Mun tärkein ja henkilökohtainen esine, mikä täällä on tuolla jatkosta näyttelypuolen vitriinissä, on isän Purasjoelta venäläiseltä lainaksi ottama puolalainen tikari. Tähän tuli tämä divisioona 44, venäläinen puna-armeijan divisioona, missä oli erittäin paljon ukrainalaisia. Ne tuli voitokkaalta Puolan-retkeltä ja joku on siellä sitten varastanut joltakin puolalaiselta upseerilta sen tikarin ja isä sitten lainasi sitä tuossa Purasjoella ja se on meillä täällä säilytyksessä ja esillä. Sitä voi tulla katselemaan, se on hieno tunteikas esine mullekin. Joka kesä museoon tehdään jotain uutta. Tänä kesänä esimerkiksi on pihalla teltta ja sitten mä toin sinne kukkasia. Niin mun aamu alkaa siinä, että mä ensin nypin ne kukat ja sitten mä kastelen, että mä yritän pitää ne hengissä koko kesän siinä ne orvokit. Sitten siivoillaan. Ei vedetä nenänjäljet pois täältä, että toisetkin näkee läpi. Ne on aina samassa paikassa. Meillä on tuolla varastossa aika monta, siellä on sanotaan 300 kiloa jauhoja odottamassa tätä kesää. Ja leivotaan alusta asti sämpylät ja esimerkiksi munkit. Meidän hienot ritarimunkit, jonka muodon on muuten Reima keksinyt. Ja sitten minä kehittelin sen, että miten me saadaan aikaiseksi sellaiset ritarimunkit. Ja myös lihapiirakat, että ihan siitä, että paistetaan jauhelihaa ja keitetään riisiä, tehdään taikina ja tehdään täällä ihan alusta asti. Se tuo siihen semmoisen lämmön siihen asiakkaaseen, kun hän saa käsin tehdyn tuotteen, täällä tehdyn tuotteen, ei mitään pakastetta, josta sulatetaan pakkasesta ja onhan ne paremman makuisiakin. Mun työpäivä alkaa sillä lailla, että mä aloitan vessojen pesemisellä. Mä oon erikoistunut tähän vessojen pesemiseen täällä museossa. Ja sen jälkeen pistetään museo niin kuin muuten kaikki valot päälle, äänet, videot, kaikki tämmöinen pieni tekniikka, mitä täällä on, niin ne pistetään sitten päälle. Ja siivous ja puhtaus on meille erittäin tärkeä asia. Ja tietysti yritän auttaa sitä vähän keittiön puolellakin, mitä nyt mun taidoilla osaa keittiössä tehdä. Tästä on nyt 3 vuotta aikaa, niin me saatiin Polykarpovin Svetsov-moottori. Se on 9-sylinterinen tähtimoottori. Jes, mä tiedän sen, mutta kun se tuli tuolta takaovesta sisään, niin mä sanoin, että on kaunis moottori. Se muodot, se on vaan kaunis ja se on vahvan oloinen moottori. Ja siihen liittyy myös tarina. Sitä lensi Sokolov, kävi täällä joulukuun alussa, marras-joulukuun vaihteessa tutkimusmatkalla täällä Kiantajärven päällä ja oli hirveän huono ilma. Niin hän oli vähän eksyksissä ja joutui lentelemään siellä kiertelemään, kunnes pääsi sitten löysi ton Kuusamon tien ja siellä sitten kaarsi ja laskeutui vähän alaspäin, niin suomalaiset ampui sitä ja siihen tuli reikä. Yhden imusarjan putkeen tuli reikä ja hän joutui tekemään pakkolaskun Kiantajärven jäälle ja se kone upposi sinne. Lentäjä Sokolov pelastui, yöpyi paikallisessa talossa ja aamulla halusi sukset, että pääsee omiensa puolelle. Emäntä sanoi, että no et suinkaan saa, mutta hän vaan otti.
mutta eipä hätää. Sodassa on myös herrasmiehiä. Pari viikon päästä alueelle tuli pieni partio venäläisiä, toivat samat sukset saman oven pieleen. Palauttivat siis ne sukset ja vielä oli mäystimen alla paperipussissa ruplia kiitokseksi. Siinä se tarina on jotenkin, että vaikka ollaan vihollisia, niin siltikin voidaan olla kohteliaita siviileille. Ja itsessään se moottori, se on kyllä kaunis. Sitä tien pitää tulla katsomaan vähän lähempääkin. Sauna kutsuu! Ja sitten lähdetään ajamaan Raatteen tietä. Tämä on se kuuluisa tie. Tämä oli 44. divisioonan kalusto oli tällä tiellä. Ja siitä sitten sotasaalina saatiin kaikenmoista. Ja tässähän on venäläisten muistomerkki. Siinä takana on ainut julkinen joukkoauto, missä on 79 sotilasta haudattu sinne suohon lepää. Näkyy tuolla oikealla semmonen lipputangon takana pihilaja, semmonen puskittunut pihilaja, niin siinä kohdassa on ollut silloin talvisodan aikana kaivo. Ja sinne kaivoon on tippunut puna-armeijan upseeri hevosineen. Ja ne on edelleenkin siellä kaivossa kumpikin. No niin, ollaan alkuperäisellä Raatteen tiellä, eli Likoharjun kohdassa. Täällä on tällainen 300 metriä alkuperäistä tietä, ja eihän tämä kovin leviä ole ollut silloin, kun ei se on nytkään leviä, niin saatiin nyt silloin 39-40. Tähän on yhden vaunun tai panssarivaunun tai kuorma-auton saanut tuhottua, niin kyllä sitä hankala on sitten ollut enää kulki. No niin, ollaan Pudasjoen puolustusasemissa ja tässä oli talvisodan aikana silloin tammikuun ensimmäisenä päivinä, niin tässä oli julmetun kovat taistelut. Ja tässä oli isäukkokin mukana silloin tappelemassa. Ja suomalaiset sai silloin tuhottua tätä 44 divisioonaa niin, että sota oikeastaan loppuu 7. päivä tammikuuta 40 näillä korviin. Ja Raatteentie taistelu oli koko lailla silloin ohi. No niin, nyt ollaan Kuomanjoella. Ja tuossa vasemmalla puolen oli 300 suomalaista ja tällä oikealla puolen musta katsottuna oli tämä 44 divisioona, ukrainalainen divisioona, puna-armeijan valiodivisioona. Ja tähän sillalle suomalaiset pysäytti tämä venäläisen divisioona. Tämä on niin kuin merkittävä paikka, ainakin mun mielestä, niin koko Suomen sotahistoriassa toisen maailmansodan aikana. Tässä tehtiin mun mielestä ratkaisevia asioita niin kuin jopa itsenäisyydenkin kannalta. Korsussa kaminaa, siellä pelataan nakkia raminaa. On meillä Fritsit ja Maksit ja Petromaksit, joo. Puolison kanssa yrittäminen, niin sehän on oikeastaan ihan samanlaista kuin avioliittokin. Että siinä tehdään yhteiseen eteen töitä yhdessä ja toisia tukien. Ja välillä kyllä joutuu tekemään ihan niin kuin kotonakin, että pikkusen paikkailemaan sen miehen touhuja, mutta hienosti on mennyt, että me tehdään paljon muutakin yhdessä. Kyllähän täytyy sanoa, että Minnan työ on niin kuin tosi arvokasta ollut ja arvokasta oppia on saanut häneltä. Että joskus välillä vähän tuulee, mutta pitääkin varmasti avioperilla välillä tuulla. Että hyvin meillä niin kuin pyörii yhteistyö tässä hommassa. Lokakuun lopussa laitetaan museon ovet kiinni ja sammutetaan valot ja yritetään mennä läpi talven sitten mahdollisimman vähillä sähköillä, kun tuo sähköhinta on ollut vähän raju tässä viime aikoina. Tosin nyt se on kyllä laskenut jo jonkun verran. Ja vaimon kanssa sitten markkina-asioita hoidetaan, markkinoidaan, ollaan messuilla.
Hankitaan tavaraa tuonne meidän myymälä Mottiin ja mietitään asioita jo tavallaan niin kuin uutta varten. Ja käydään vähän sitten jossain lämpimissä maissa pyörähtämässä ja nyt näyttää olevan tuo Madeira meille semmoinen, minne me mennään seuraavaksi. Tosin käydään kyllä sitten museoissakin tutustumassa. Viimeksi käytiin Gdanskin suuressa sotamuseossa ja Riikassa käytiin myöskin viime syksynä. Tämmöistä pientä ja sitten laitetaan sohva selkään ja katsotaan TVtä ja räitään kattoa. On täällä napsittu, on täällä tapsittu, laukaistu miinoja ja annos viinoja. On eukko ikävää.